Hyvät mediakasvatusfoorumin osallistujat, hyvät mediakasvattajat. Viimeiset kaksi kulunutta vuotta ovat olleet todella poikkeuksellisia. Ensin koko maailmaa ravistellut pandemia ja sen jälkeen hyökkäyssota Euroopassa ja kaikki siihen liittyvä tragedia ja epävarmuus. Median rooli ja merkitys on kasvanut jälleen uudella tavalla. Tällaisessa muutoksen ja epävarmuuden ajassa on erityisen tärkeää pitää huolta kaikkien mahdollisuudesta oppia kriittistä ja tulkitsevaa ajattelua. Myös median ja media-alustojen vastuu täytyy tunnistaa. Tämän vuoden mediakasvatusfoorumin teemana on inklusiivinen mediakasvatus. Inklusiivisuus viittaa ennen kaikkea yhdenvertaisuuteen ja jokaisen oikeuteen kuulua joukkoon omana itsenään omien yksilöllisten ominaisuuksiensa kanssa. Hyvä yhteiskunta on yhdessä tekemistä, vuorovaikutusta, osallisuutta ja yhdenvertaisuutta. Hallitusohjelman tavoitteena on kulttuuripalvelujen parempi saavutettavuus ja kulttuurin toimintaedellytysten vahvistaminen. Inklusiivisen mediakasvatuksen edistäminen tukee osaltaan näihin päämääriin pääsemistä. Viime vuonna julkaistun kulttuuripolitiikka maahanmuuttajat ja kulttuurisen moninaisuuden edistäminen -työryhmän loppuraportin mukaan kansainvälinen muuttoliike on tehnyt Suomesta entistä moninaisemman. Tämä kehitys tulee huomioida myös suomalaisessa kulttuuripolitiikassa. Moninaisuus tarjoaa taide- ja kulttuurielämälle paljon mahdollisuuksia. Yhteiskunnan eri sektoreita ja toimialoja yhteen tuovalla mediakasvatuksella voi olla tässä tärkeä rooli. Suomessa mediakasvatus ja sen kehittäminen pohjautuu kansallisiin mediakasvatuslinjauksiin. Niiden visiona on, että kaikkien mahdollisuudet henkilökohtaisten medialukutaitojen kehittämiseen vahvistuvat. Yhdenvertaisuuteen liittyvät kysymykset ovat olleet pitkään opetus- ja kulttuuriministeriön toiminnan keskiössä. Strategiansa mukaisesti ministeriö pyrkii vaikuttamaan siihen, että kaikkien kyvyt ja osaaminen vahvistuvat, että yhteiskuntaa uudistetaan luovalla, tutkivalla ja vastuullisella toiminnalla, ja että merkityksellisen elämän edellytykset turvataan yhdenvertaisesti. Esimerkiksi vuosittain myönnettävissä mediakasvatuksen ja medialukutaidon erityisavustuksissa huomioidaan, kuinka toiminta edistää erityisryhmien yhdenvertaisuutta ja ottaa huomioon kohderyhmän moninaisuuden. Työtä yhdenvertaisuuden puolesta tehdään myös ministeriön rahoittamassa Uudet lukutaidot -kehittämisohjelmassa, jonka tarkoituksena on edistää medialukutaidon ja muiden digitaalisessa maailmassa tarvittavien osaamisten tasa-arvoa ja laatua varhaiskasvatuksessa, esiopetuksessa ja perusopetuksessa. Yhdenvertaisuuden vahvistaminen edellyttää kuitenkin jatkuvasti huomion kiinnittämistä sen toteutumiseen, kriittistä arviointia, yhteistä keskustelua ja laaja-alaista yhteistyötä. Luotettavan tiedon saatavuus on tärkeää toimivien ratkaisujen löytämiseksi. Hyvät mediakasvatuksen asiantuntijat, tänään tutkittua tietoa inklusiivisen mediakasvatuksen tilanteista ja hyvistä käytänteistä meille tarjoilee Kavin ja Kuporen tuore selvitys. Ensimmäisessä aihetta käsittelevässä selvityksessä kuullaan käytännön kokemuksia ja ajatuksia mediakasvatuksen kentältä. Vastuu kaikki mukaan ottavasta mediakasvatuksesta on koko alalla. Kuten mediakasvatuslinjauksessa todetaan, moninaisuus on yksi mediakasvatusta kuvaavista piirteistä, ja se on myös yksi kentän vahvuus. Haastavista tehtävistä ja haastavista ajasta huolimatta kannattaa muistaa myös kiitollisuus ja ilo. Mediakasvatuksessa on tehty hienoa työtä, ja medialukutaidon tarpeellisuus ja rooli kansalaistaitona on monen kertaan tunnustettu. Pidän tätä taitoa henkilökohtaisesti myös erittäin tärkeänä. Oma taustanihan on historian opettaja ja historian tutkimushan on lähtökohdaltaan lähdekritiikkiä ja lähdekriittistä tutkimusta. Lähteen, mitä kulloinkin tutkitaan, sen asettamista siihen omaan kontekstiinsa ja sen tulkitsemista siitä lähtökohdasta käsin, ei nykypäivän lähtökohdista käsin. Ja tämä on myös mediakritiikin aivan keskeisiä taitoja. Lähteen tulkintaa, ei sen ottamista itsestäänselvyytenä omista lähtökohdista käsin, vaan sen asettamista kontekstiin. Ja sille on tällaisena aikana entistä suurempi tarve. Iloa löytyy päivittäin sieltä, missä median avulla ymmärrämme toisemme paremmin ja opimme uutta. Parhaimmillaan media yhdistää, auttaa meitä kuulumaan joukkoon ja ilmaisemaan itseämme. Ilo on myös kokoontua yhteen ja pohtia, miten mediakasvatuksesta tehdään entistäkin parempaa.
Hyvät mediakasvatuksen ammattilaiset, toivotan teille oikein antoisaa ja mukavaa mediakasvatusfoorumia.